Mirella kaura kasvaa kauniisti ja Rikkojoki on taimettunut sopivissa sateissa. Täällä on pillikettä ja savikkaa ja mataraa. Ja nyt on sopiva hetki suorittaa rikkakasvitorjuntaa. Olosuhteet on ollut haasteellisia, että Varsinais-Suomessa on paikotellen satanut yli 100 milliä vettä ja paikotellen kärsitään kuivuudesta. Tässä Loimaa-alueella Mirella kauran osalta niin on kohtuullisen hyvät olosuhteet ollut kasvulle ja kaura kasvaakin hyvin, samoin rikat. Mutta nyt ruiskutusten kanssa on ollut haasteellista. Eli viime viikolla oli lähes 30 asteen helteitä useana päivänä ja nyt tällä hetkellä ruiskutusajankohtana lämpötila on 9 astetta ja tuuli on hieman liian kova ruiskutukseen, mutta ruiskutusajankohtaa on hyvin vaikea hakea nyt sitten, että keskellä päivää se ei onnistu, että se on aamu- ja iltatöitä, mutta ruiskutus saatiin tehtyä kohtuullisen hyvissä olosuhteissa. Eli kaura jatkaa kasvuaan hyvin ja nyt toivotaan sopivan lämmintä säätä ja pikkusen sateita, niin kehitys jatkuu hyvin.